Hirvee. Hampaaton läski on maistamassa täällä Vorsan raikas kesäsalaatti. Rehuja. No, ei tuo kyllä mitenkään häviltä tuoksahda. Täällä näyttää olevan änänästä ja kaalia ja porkkanaa. No, niin testataanpas mitenkäs raikas tämä on. No ei tämä kyllä hirmu häämin raikas ole. Tätä mä Suomessa ymmärrän, kun tätä änänästä pitää tunkea kaikkea. Mielestäni kaikesta suolaisista ruuista sen pitäisi ottaa kyllä pois. Ja minä en ole yhtään näkyä tämän porkkanankaan ystävä. Ei ole vaan hyvän makuusta. Tai no, jos on oikein keitetty silleen, että niin se on vähän makiaksi mennyt, niin kyllä sitä sitten pystyy syödä paremmin. Ja on pehmosempaakin. Joo, saa nyt kesäsalaatit olla. En minä tälle pysty antaa kuin 1/5. Ei ole häppöinen. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni pommas. Tekivät se höpyä. Noin mukavat päivät. Se on moro.